No niin, tervetuloa. Miten menee kaverit? Ja mun nimi on Tenho. Ja kiitos oikeesti. Kiitos ihan vitusti. Mä oon todella otettu. Niin kuin mä sanoin, että kun 10 000 katsontakertaa ylittyy, niin sitten ruvetaan pelaamaan Assetto Corsaa Career Modena. Ja se 10 000 katsontakerran ylitys tapahtui viime keskiviikkona, mikä on ihan järkyttävän upea juttu. Mä todellakin dikkaan teistä, siis ihan mahtava fiilis. Mulla on ihan voittaja fiilis nyt. Ja me suurin piirtein vedetään kolme rallia per, tai kolme rundia per video. Ja pelataan ihan tota niin manuaalivaihteilla. 6-pykäläinen manuaaliloota kytkimellä ja ynnä muulla. Ja tota niin sitten ei mitään restarttipaskaa, eikä mitään muutakaan semmoista. Ihan pelkkää ajamista, katsotaan kuinka kehittyy homma tässä pitkin kareeria eri autoilla, erilaisilla laitteilla. Vitsi, tästä tulee varmasti mahtavaa. Mä uskon, että tästä tulee mahtavaa. Mä en tiedä toki, mutta mä toivon, että tästä tulee mahtavaa. Sitten vaikeusasteena me käytetään ihan vaikeinta vaikeusastetta. Paitsi sen verran, että ABS ja track controllit on niinku factory settings, eli että apsijarrut on factorit, ja samaten tota niin toi luistonesto on kans myöskin sitten factory settings. Muuten tästä tulee ihan pelkkää vitun driftausta, ja sitä ei jaksa katsoa kukaan. Okei, mutta aloitetaanpas Career. Career progress 0%, wow, okei. Mistäs me päästään sitä pelaamaan? Okei, täällä single events, täällä on viisi, ja meillä on täällä realistisen stability control off. Okei, antaa olla näin. Niin ei mitään, lähdetään vetään abaraat. Mitä täällä on? Little abaraat 500, SS is an entry level car. Okei, siis se on vissi noobi auto. Good fun and safe handling. Okei. Ei mitään, lähdetään kokeilemaan, minkämoinen auto on abaraat. Siis tämähän on periaatteessa Fiat 500, joka on mun yllättävän nätti auto mun mielestä. Mä jotenkin dikkaan sitä, mä oon pari semmoista duunissa korjannut ja mä oon dikannut. Mun mielestä se on ihan hauska auto. Hauska auto, hauskan näköinen se ainakin on. Ja en tiedä, vois olla ihan hauska ajaakin. Mut ei mitään, lähdetään vetämään abaraat 500. Ja mitäs, meillä on Time Attack on tää ensimmäinen. Wow, mikä soundit. Okei, sitten lähdetään. Okei, pitää vissi hyvää jarruttaa. Kaasulla, kyllä se kaasulla menee. Noin. Tässä on se vaarana, että jos liian kovista vauhdeista lyö liika pientä pykälää päälle, niin se rikkoo vaihdelaatikon ja moottorin. Ja jos ei käytä kytkintä, niin se myöskin rikkoo vaihdelaatikon. Wow, okei, Fiat on kova laite. Okei, meni nelonen. Mikäs nyt on, kun ei mennä saada vaihteita päälle? Ei se mitään haittaa. Uhuhuhu. Ehkä tässä voi mennä vähän lujempaakin. Mä nyt nössöilen tässä. No, tää oli lämmittelykierros. Seuraava kierros tullaan vetään ihan täysillä. Mut täytyy sanoa, että on kyllä siis... Niin kuin siinä sanottiinkin, että... Fun and easy handling on. Tää on siis älyttömän hauska ja aika easy on kyllä ajaakin. Okei. Joo, siis ihan tuntuu olevan niinku ihan makea kärry. Okei, siitä niin. Mikä mulla on nelonen päälle? Ihmekään, ettei oikein tykitä. Mä en tiedä oikein kuinka... Siis onks tässä niinku, että tässä pitää vissiin ajaa toi aika, mikä tossa on niinku nyt on 16-15 sekuntia näin, niin...
se vissiin loppuu ja sitä noi pisteet lasketaan. Se on niinku ilmeisesti menee tässä sillä lailla. Mutta täytyy sanoa, että tää on ehkä realistisimpia pelejä, mitä mä oon ikinä niinku pelannut. Mun mielestä ihan kerrassaan upea peli. Täysin kyllä hankkimisen arvoinen ihan teille, jotka ette ole tätä peliä vielä hankkineet, vaikka tää on jo vanha. Ja tää on siltikin vielä maksaa Steamissa joku yli 50 Dreampack, 3 Dreampackillä. Mutta kyllä tää niinku on sen arvoinen ihan täysin. Ja tästä vissiin, tää ilmeisesti tulee konsoleillekin. Ja ainakin Xbox Oneille on tarjolla tätä peliä. Tänä vuonna pitäisi itse asiassa tulla. Mä en muista, oliko siinä listassa PlayStation 4, mutta miksei. Toivotaan, että on. Niin myöskin pleikkarimiehen pääsee niinku oikeaan autopelin makuun, koska mun mielestä Gran Turismo-sarja, joo, hieno sarja oli kakkoseen asti. Kakkosesta ylöspäin ollut Gran Turismot, niin ne on ollut täyttä paskaa mun mielestä. Kolmonen oli niinku, kolmonenhan julkaistiin PlayStation 2, joka oli tota niin, mä dikkasin sit pelistä muuten, mut siinä oli semmonen ongelma, että siinä ei saanut käytettyjä autoja ollenkaan, ja muutenkin se autovalikoima oli hyvin pieni. Niin se vähän niinku, se oli vähän niinku semmonen ikävä asia. Mut muuten kyllä Gran Turismo on aina ollut. Nelonen sitten taas vastaavasti, nelosesta mä tykkäsin tosi lujaa. Mut sitten tuli nää Pleike 3, Gran Turismo 5. Ihan siis järkyttävää paskaa. Liian, siis se oli jotenkin niinku niin, se oli niin typerä. Typerä ja sitten tota niin, siinä oli niinku liian paljon ajettavaa. Ja sitten varsinkin kun siinä oli vielä tää B-spec mode, joka myöskin tarkoitti sitä, että sun piti vittu oikeesti vahata sitä television ruutua siinä ja pistää sitä kaveria ajamaan ja tekemään niitä juttuja, niin se oli jotenkin niinku, se oli mun mielestä, se rupesi olla jo vastenmielistä. Okei, pysy tiellä. Nyt mennään ehkä hieman, ei mennä yhtään liian lujaa. Just näin. Ja sit mä kyllä hommasin Gran Turismo 6:nkin. Mutta se, mä en jaksanut pelata sitä Gran Turismo 6 varmaan kuin muutama hassun tunnin. Mä en niinku digannut siitä niinku oikeesti ollenkaan. Okei, mä epäilen, että nyt meiltä loppuu aika, jos ei ihmeitä tapahdu. No niin, heitä, rajoitinta vasten. Ei välttämättä tee hyvää, mutta... Ja mä oon aina muutenkin, niinku nyt kun on pelattu Dirt Rallia, no toi Dirt Ralli on ihan jees. Se on ollut ihan hyvä tuntunen rallipeli. Mutta yleensäkään mä en oo niinku hirveesti rallipeleistä piitannut, mä oon enemmänkin digannut just rata-autoilusta. Musta rata-autoilus on se oma hauskuutensa. Oi! Meni ykkönen päälle, voi helvetti. Nyt laski pisteet, oikeesti 414 miinusta. 414 pistettä veks. Ai saatans, ihan sen takia, että mä törnäsin vahingossa ykkösvaihteen päälle. Okei, se oli siinä. Meidän eka rundi, mitä me saadaan. Joo, me saatiin sitten jotain pisteet. Tuossa on vissiin uudesta osa, eli mennään pois. Pois täältä kylmän rauhallisesti. Ei jumalista, kultamitali! Hei, wow! Ekaa kertaa! Vittu Fiatilla ja kultainen mitali, ihan vitun mahtavaa, wow, upeeta. Sitten seuraava on Aparat 500S at Valen Lunch Club. Okei, okay. The local Aparat Club is organizing a small single market race. Okei, okay, eli siis meillä on tota niin, kilpailu ja opponent strength on 98%, eli tää tulee olemaan varmaan aika hardi, en tiedä. Saa nää, vittu ne mulle mitään maa. Nyt lähtee. Ykkönen päälle ja peruuta. Nyt! Ei, oho! Vaan toikin ihan mahdollista.
täytyy sanoa, että on tää peli kyllä, tää on kerrassaan fantastinen. Helvetti, että mä dikkaan tästä. Vaikka en oo tän pitemmälle pelannu, mutta on kaksi. No on hei kokeillut tätä ennemmin. Niin täytyy kyllä sanoa, että siis tää on kerrassaan fantastinen peli. Wow, okei. Okay. Nyt vedetään tuon puna. Kuka saatana siellä lykkii vittu? Sä vittu ihan tosissas. Sisäkurvista ohi. Menee. Pakko käyttää jarrua. Okei, me saatiin se hiekalle. Tosi vittumainen temppu, mutta on pakko on tehdä. Ei voi mitään. Koska ei meinata niinku suosiolla päästään, niin pakko tehdä tommonen. Uju. Okei, mä en muistanut tätä. No, siitä selvittiin. Ihmeenkin hyvin. Tässä olisi enää kaksi autoa. Joten ei oo paha. Näin. Pikkusen pitää hidastaa, muuten se puskee itseänsä tuonne hiekalle. Okei, kaasua. Okei, nyt ruvetaan lähestymään. Jarrua vähän. Pienes luisus. Ohitte heti kun päästään suoralle. Oho, mulla on mennyt vielä kutonen päälle. Nyt tässä mutkas ohi. Ui, anteeksi kaveri. Mut tää on pelihenki, ei voi mitään, sori. Mä hillostan hieman ehkä turhan paljon. Mä annoin sille järkyttävän etumatkan. Oli muuten ihan hyvä pusu. Näin. Että siitä. Kyllä, käännytään. Noin. Okei, meillä olisi enää 3 mutkaa, mistä meidän pitäisi päästä ton ohi. Tulee olemaan meinaan pikkusen haastavat mutkat nyt. Ei me voida päästä enää sen ohi. Se meni oikeastaan siinä kun mä törmäsin siihen. Mä annoin sille liian hyvät mahikset. Se sai tarpeeksi vauhtia siinä. Okei, se oli siinä toiselle sijalle. Ihan ollaan tyytyväisiä. Ei mun mielestä paha. Toinen sija. Se saa piisata. Toinen sija saa riittää. Elikkä nyt meillä on niinku yksi kultamitalli ja yksi hopeamitalli. Tää on ihan hyvä. Mä en pidä tätä yhtään pahana. Okei, sit meillä on seuraava. Chiulette Gouve. Chiuletta. Elikkä siis Alfa Romeo. Testing Alfa Romeo Chiuletta. Qui viat majoon. Okei, siis lähdetään testailemaan sitä, että miten tää laite pelaa. Mä oon todellakin sitä mieltä, että mun mielestä Alfa Romeo on yksi. Ehkä se on romuauto. Mutta on se kyllä aika miehekäs. Siis sillä lailla omalla tyylillään, että jotta siis se ei ole minä kohtaan mikään tehoton paska. Se on yllättävän tehokkaita autoja. Niin kuin yleensäkin italialaiset autot, niin niissä on yllättävän tehokkaat moottorit. Siis kiihtyvyys on älyttömän hyvä. Okei, tai mätäkkiä, sitten mennään. Rajoitinta vasten. Wow, okei, 90 tai joku 10, 50 olisi ihan kiva raha. Okei, vähän ehkä toi kolmonen turhan iso vaihe ton mutkan jälkeen. Aika jyrkkiä mutkia. Okei, lähtee.
Wow! Ainakin tää auto oli uskomattoman paljon tää luistaa. No ne, sit mennään. Hei, mulla ei oo turvavyö edes kiinni. Ei se mitään varmaan haittaa. Okei, mitä täältä tulee? Houuuu! Ihme, ettei kyllä renkaat lukkiutunut. Oli sen verran jäykkä jarrutus. Vaikka onhan meillä nyt tosin on apsit käytössä, mutta ne on factory settingeillä. No niin, siitä. Okei, menee kyllä, nyt menee liika leveeksi nää mutka. Antaa mennä. Musta tuntuu, että me ei kauhean montaa kierrosta päästä tällä. Tai en tiedä. On kyllä ihan kivan tuntuinen laite. Ui. Pitäis saada toi, ettei se luistais näin saatanan lujaa. Pitäis olla ajolinjat tosi hanskas. Ja vauhti pitäis olla tietysti just oikee. Okei, siitä sitten täysillä. Noin. Huh! Hauska laite kyllä ajaa. Täytyy sanoa, että ihan mahtava. Okei, täällä tulee taas tää tiukka mutka. Moottorijarrulla vaan. Ton kyllä ton mutka varmaan saisi mennä kolmosellakin. Tätä ei saa enää mennä. Ja sit nyt pitää katsoa, ettei mene niin leveeksi kuin viimeksi. Okei. Pitoja. Kiitos. Vertti varmaan, niinku musta tuntuu, että tuli varmaan pohja-aika. Pidä. Ei. No, ei me menetetty kuin 92 pistettä, se ei oo paljon mitään, se ei haittaa. Nyt meni kyllä jarruttaminen pikkusen liika myöhällä. Tos menetettiin muutama sekunti tos mutkas. Ei. Tässä oli joku takavetoinen auto. Mutta luultavasti jos olisi joku takavetoinen auto nyt tässä paikassa, niin se olisi ihan oikeasti tuolla pellolla. Se olisi hienosti driftattua nuo mutkat näillä skillseillä. Se olisi ihan taatusti katollansa tuolla jossain yleisön seassa. Tai oikeastaan täällä ei ole yleisöä. Kukaan ei ole katsomassa hei mun testiajoja. Okei, nyt kokeillaan vetää kolmosella tää mutka. Siis itse asiassa se menee kolmosella paremmin kuin kakkosella. Kyllä. Sitten nää pitää vetää kakkosella. Okei. Siitä ne. Kuinka monta kierrosta me vielä päästään? Katotaan. Okei, nyt peretään pohjaa ajattele radalle todellakin. Näin. Ja mä katsoin tossa, mä en oo tätä peliä millään lailla modannut vielä, mutta mä katsoin tossa, että
Tähän on siis saatavalla ihan järkyttävästi niin kuin oikeasti sellaisia autoja, mitkä kiinnostaa mua. Ja ynnä muuta. Tähän saa ihan siis kiitettävästi kaikennäköistä moditavaraa. Mutta mä todellakin toivon, että moditavarat tai modaaminen ei pilaa peliä. Samalla lailla kuin ton Eurotruck Simulatorin kanssa. Mä dikkasin tosi kauan, pelasin Eurotruck Simulator 2. Niin kuin ihan, siis se oli tosi hauskaa. Kunnes mä modasin siihen Suomen kartat, niin koko idea meni ihan vituiksi, kun mä sain siinä modipaketissa tuli uusi vitun tallennus. Ja mulla oli niinku rahaa loputtomasti. Ei siis se meni niinku ihan täysin idea koko pelistä. Koska sitten ei ollut enää mitään väliä, vaikka sä vetäsit sen auto jossain Porin liikellä katon kautta 7 kertaa ympäri. Se on ihan sama, joo, hinataan sut korjaamolle, kyllä mulla rahaa on maksaa. Niin siinä jotenkin lähti niinku täysin mielenkiintoa. Mä en oo jaksanut aloittaa sitä enää alusta. Olis kyllä ihan hauska pelata sitä taas, mutta en mä tiedä. Okei. Okay. Nyt tulee pohja-ajat, tai oikeastaan mä epäilen, että me pudotaan tällä kierroksella, mutta on meillä kuitenkin yli 4000 pistettä, joka on itse asiassa ihan, mä oon ainakin ihan tyytyväinen. Wow! No ne. En tiedä, keritäänkö tonne. Keritään. Totta helvetis me keritään tonne. No ei muuten keritä. Elikkä meidän ajot ei loppunut tähän. Jesus Christus. Elikkä nyt vedetään täysin, että keritään vielä kerran maaliin. Täysillä. Kääntyy. Hyvä, just näin. Kääntyy. Meinaa mennä taas pikkusen leveäksi, mutta ei se mitään. Kyllä on muuten sitten entiset renkaat tän ajon jälkeen, mutta nyt ei keritä enää maaliin. Joo, siihen just ennen maalia loppuaika. Okei, mitä me saatiin? Kultamitali, please, come on! New personal best ja jotain, en mä tiedä mitä. Mut mitä me saatiin, hei se meni jo. Hei, sieltä kultamitali, yes! Toinen kultamitali, ihan mahtavaa. Mut ei mitään, tää jakso oli tässä. Ensi perjantaina tulee taas lisää Assetto Corsaa, viikolla pannaan Dirt Rallia ja ynnä muuta, mut jos dikkasit, tilaa kanava ja nähdään seuraavan videon parissa. Tenho kuittaa, morjensta ja hyvät viikonloput kaikille!